Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on 7. päivä maaliskuuta 2023. Valtava hieno aamu ollut. Lähes pilvettömältä taivaalta on aurinko paistanut. Nyt alkaa pilveillä ja huomiseksi sitten taas ankaraa lumisadetta. Hyvin vaihtelevaa talvea vietetään. Metsi on tässä matkalla hammaskiven poistoon. Siitä on tullut sellainen vuosittainen rutiini. Ilman sitä ei vaan osaa olla. Hampaat tuntuu vaan niin paljon paremmilta, kun sen aina säännöllisesti tekee. Eli tänään mulla on semmonen ohjelmassa. Tätä kanavaa seuranneet tietävät, että mulla on ollut tämmösiä vähän vaalivideoita ja tämäkin on vaalivideo. Sitä ei sellaiseksi monikaan ehkä miellä, mutta voisin kertoa nyt tässä, että tämä on vaalivideo ilman mitään yhtäkään puoluetta tai henkilöä. Mun täytyy oikein miettiä, että paljonko siitä on aikaa, kun osallistuin keskusteluun somessa. Metsiemme käytössä olevista laatustandardteista. Se oli hyvin mielenkiintoinen keskustelu. Mä ja siitä jotain varmaan kirjoitinkin. En kyllä lähtenyt etsimään tai teinkö jopa jotain filmiä. Mutta se on historiaa. Tänään on tänään. Meillähän on kaikenlaisia laatujärjestelmiä tullut yhteiskuntaan, joiden tarkoitus on ollut, niin kuin nimikin sanoo, parantaa laatua, ja sen myötä myös useinkin tehokkuutta, työn tehokkuutta ja työn turvallisuutta. Meillähän on ehkä tunnettu, jonkun kaikki ihmiset tiedätte, tämä iso standardi. Mutta meillä on myös kaksi metsästandardia, tämmöistä laatu standardia. Meillä on tämmönen PEFC-standardi ja sitten meillä on FSC-standardi. Niiden tarkoitus on oikeastaan vain ja ainoastaan, ne on oikeastaan rahallisia enemmänkin tänä päivänä, mutta siitä vähän myöhemmin. Niiden tarkoituksena on, no joo, tämä on vaikea kysymys vähän, että kenen näkökulmasta katsoo, mikä se tarkoitus on, mutta se keskeinen tarkoitus on parantaa metsäteollisuuden saamia tuloja, koska Keski-Euroopassa vaaditaan tiettyä eettisyyttä raaka-aineen suhteen, samoin sillä perustellaan metsänomistajien parempana tulona metsästä, jos on auditoitu, standardoitu metsä. Ja sitten silloin tietysti tämmöiset ympäristölliset tekijät, jotka nyt ovat osoittautunossa vähän huteriksi ja valvonnallisesti vaikeiksi, mutta se on se, millä näitä on markkinoitu, siis ympäristötekijät. Meillähän metsänomistajista 90%, heillä on joko jompikumpi tai molemmat laatustandardit. Mä en ihan tarkkaan tiedä, kumpi on yleisempi. Ilmeisesti se on tämä PEFC-standardi, laatustandardi. Te näette ihmiset kaikki, kuinka sitä esimerkiksi kartongin tuottajat käyttävät pakkausmateriaaleissa. Se laitetaan sinne, että tämä pakkaus on tehty vastuullisesta raaka-aineesta, vastuullisesti tuotetusta raaka-aineesta. Ja aika häikäilemättömästi niitä käytetään. Nyt tänä päivänä, kun katsotaan tilannetta, niin meillähän on metsäkeskus, jonka pitäisi valvoa
hakkuita se varmaan valvookin, tehokkuudesta voidaan olla eri mieltä. Nyt tämä homma on ketjutettu niin pitkälle, että esimerkiksi Metsäkeskus voi tehdä vasta jotain, kun asiasta tehdään, tai he tekevät rikosilmoituksia, sitten nämä audiointifirmat, yksityiset firmat voivat vasta tehdä jotain, esimerkiksi poistaa tämän statuksen. Tämä on hyvin monimutkainen ketju, ja Suomessa ei juurikaan ole virheellisistä hakkuista, jotka ovat standardien vastaisia, niin niistä ei minkäänlaisia sanktioita ole saanut. Metsänomistajan itse asiassa annankin tässä neuvon, nyt kun on kiire Suomen metsät hakata, niin voi vaan sanoa, että oho, oli vahinko epähuomiossa. Tai sitten voidaan laittaa jopa, tiedän tapauksen, että on laitettu metsäkoneyrittäjän piikkiin, liekö sitten maksettu jotain, että ottaa sen huolimattomuuden sinne menee ja tiedä. Joka tapauksessa tämä suomalainen molempien metsästandardien mukainen valvonta, se on onnetonta, siksipä sillä ei juurikaan ole merkitystä. Mielenkiintoista tässä on se, että viranomainen ELY-keskuksen luonto-osastot ovat sanoutuneet tästä yhteisestä toiminnasta irti, koska ELY-keskusten mukaan sillä ei oikeastaan saavuteta yhtään mitään ja varsinkaan luonnon monimuotoisuuden kannalta se ei toimi, se vaan ei toimi. Se muuten löytyy PDF-muodossa, tämä paperi, minkä takia ELY-keskus on pikkasen ottanut tähän metsäsertifikointiin tietynlaista hajurakoa, se olisi syytä teidän ihmisten lukee. Mä nostan kerrankin siinä ELY-keskukselle hattua. Ne asiat, mitkä he tässä aika perusteellisessa selvityksessään tai kertomuksessaan siitä, miksi eivät halua olla mukana, niin se on aika perusteellinen ja se on tosiaan luettavissa siellä, että käykää lukemassa se. Nythän meillä on se tilanne, että tosiaankin Venäjän metsän raaka-aineen puutteen vuoksi Suomessa hakataan nyt paikoin aika villistikin. Mä juuri tässä ajelen matkalla Lappeenranta Savitaipale. Tässä näkee hyvin, miten vuosi vuodelta tässä tien varressa vanhojakin kohteita on hakattu. Tein siitä joskus jo vuosia sitten filmi, se löytynee edelleenkin YouTubesta kanavaltani. Mutta kaiken kaikkiaan nämä laatusertifikaatit näyttävät olevan sellaisia, josta nimenomaan teollisuus hyötyy ja ne alkavat olla vähän välttämättömiä, mikäli halutaan markkinoida tuotteita, metsäteollisuuden tuotteita esimerkiksi eurooppalaisille markkinoille. Näyttää myös siltä, että enemmän kuin luonto, luonnon monimuotoisuus, yleensäkin luontoarvot, niin ne ovat jääneet täysin tässä taka-alalle ja kysymyksessä on raha. Tästä myös hyötyvät nämä auditointiyritykset, joiden tehtävänä on audioida näitä metsiä. Ne näyttävät olevan ja ovatkin aika lailla sidoksissa metsäteollisuuteen. Sitä ei voine kukaan kieltää. Suomessa on hyvin harvoja tapauksia, että asiat olisivat menneet niin pitkälle, että tämä sertifikointi olisi joltakin metsänomistajalta poistettu käytännössä kai ei juuri lainkaan. Näyttää siis siltä, että jos vetäisi yhteen, että näillä laatusertifikaateilla, joita joillekin tai suurelle osalle Suomen metsiä on annettu, niillä ei käytännössä ole mitään muuta merkitystä kuin se, että suomalainen metsäteollisuus saa
ylipäätään tuotteensa keski-eurooppalaisille markkinoille. Sen sijaan metsien käyttö on edelleen yhtä villiä kuin se on ennenkin. Tästä muuten on A-Studio, MOT tehnyt ohjelman tästä laatusertifikaatiosta ja se löytynee MOT:n sivuilta Yle Areenasta. Mutta kiitos kun katselit.